Morista. Sitä on taas kalalle lähetty. Kello on 6.30 ja vene irronnut kotirannasta. Päivän tavoitteena olisi tavoittaa ruokakokoista kalaa, uusahventa. Ja mennään nyt kuitenkin semmoisille paikoille, että on mahdollista saada se plus 40 senttinenkin ahve meidän kisakortille. On syvän veden vieressä olevaa matalaa karikkoa ja kolme spottia on kattonut, mitkä tässä kalastetaan. Aika on 4-5 tuntia, mitkä käytetään tähän. Ei tässä muuta. Lähdetään vähän kovemmalla vauhdilla tekemään siirtymään, niin ollaan kohta jo perillä. Tervetuloa uuden videon pariin. Päästiin kalapaikoille ja laitetaan tosta vielä katkaisijasta livet päälle ja otetaan kuljetusteline irti. Hieno puukalikka ja anturit veteen. Olen huomannut, että liveestä on kyllä sen verran hyötyä, että sitä kannattaa pitää aina taustalla päällä, vaikka ei nyt niin suoranaisesti livellä meinaakaan kalastaa. Haavi pitää olla valmiina, kun yksin temuu, ettei nyt käy sellainen, että sen takia jää kala saamatta, että haavinka alkaa tussaroimaan siinä, kun kala on veneen vieressä. Haavi on tärkeä. Sitten katsotaan vähän tuolla komiasti kalaa huudeilla. Ja tällaisella savakeri 24 grammasella kova vieheellä aletaan roiskaamaan. Onkin sellainen keli, ettei tuo jikaaminen ehkä on ihan helpoimmasta päästä. Olisikohan kutosen jatkuva ja eka tärppi. Eka heitto, eka tärppi. Siellä ne on, mistä äsken katsottiin livelle. Sillä suunnalla ei ollut mikään iso. Uutta vaan samaan suuntaan, jos sieltä helppo uittonne viehe ja kelausnopeudella sit säätelen sitä. No nyt päivä toka heitto ja eka ahven. Vähän siellä ravistelee, mutta ei oo koko ei oo nyt kyllä se. On tää itse asiassa ruokakalaa kokoa tää on. Tää olisi 30 senttinen. No nyt on jötkö. Nyt on iso. Jos tää on ahven, niin nyt on iso. Auki. Anto tärpin taas. On kyllä tunnukas vapaat äsken nelon. Ja sieltä vajoavaa syötti. Ihan hyvä ruokakoko, mutta katsotaan, josko sieltä löytyisi vähän isompaa seasta vielä. Kauhean pitkää heittoa, ei tarvitse tehdä, ne kalat tuntuu olevan tuossa penkassa. Tästä vaan juutellaan menemään vai? Ehkä vähän jikimäistä uittoa jopa tehdään, että annetaan vajoota. No nyt on iso ahven, jos on ahven.
jumputtaa hyvin. 40 senttiä rikki. Vitti jää irti. Löihän sieltä. Päivä ehkä suuri. Kalapäivä lähestyy loppua. 4 tuntia ollaan kalastettu. Kala on ollut hyvin passiivista. Pohjalinjasta on muutamia saanut ronkittua. Ja samaten on niin kova viehellä muutamia kaloja. Mutta olisikohan minulla tuossa 6-7 semmoista ruokakuon ahventa, mitä itse asiassa lähdin tavoittelemaankin, että ne on nyt saanut, mutta ainahan sitä olisi toivonut, että olisi saanut vähän enemminkin sitä. No nyt sieltä iski venealta. Oli aika ihanaa. Ja miksen me sitä haavia käytä? Se olisi kyllä hyvä ruoka. No, sitä ei syödä. Huolellisuutta kalakäsittelyyn veneessä kyllä pitäisi lisätä huomattavasti tällä, että tästä tulee tätä aikalaista oheistoimintaa sen verran, että on menettänyt monta kalaa. Haavimisia liian vähän. Pitäisi käyttää haavia näille kaloille. On kuitenkin jo kyseessä sen verran isompaa ahventa, että Ei ne meinaa tossa. No nyt on taas. Löysinkö me joku kalapaikan vielä tähän? Ihan, no sekin irtos. Ja uusta. Onpas. Mukava yllätys. Joku pien syöntipiikki taitaa olla. 3 heittoa on tohon pakalle heittänyt ja 3 kalatapahtumaa. Yhden voisi melkein laskea saaduksi. Vähän omaa piikkiähän tuo meni tuossa. Ison kalakontakteja jo tosiaan aamupäivällä. Yhtä pitelin hetki, en saanut näkyviä sitä kalaa. Mutta se oli iso, jos se oli ahven. Kyllä tykytteli siihen malliin, että se todennäköisesti oli ahven. Harmi, että se jäi nyt saamatta. Ja sumppusysteemi on kyllä osoittautunut ihan kivaksi. Siellä on jo ruokakalat nytte. Kätevä sit kerralla verestää. Laitetaan tuonne pistetyt. Niin. Tää on vähän pieni, lasketaan kasvamaan. Aamupisto, loppupuheita vaille puulokassa. Päivän ehdoton onnistuja jälleen kerran. 24-grammanen savake, kova viehe. Erittäin hyvin antoi tapahtumia. Antoi myös yhden kirpasevan karkuutuksen. En osaa sanoa, että minkä kokoinen ahven se oli, mutta tai oliko ahven. Vähän käytöksestä voisi päätellä, että se oli kyllä. Mutta ei siitä sen enempää kuin ei näytille saanut. Ei ole vielä kauhean helppo ahvenen kalastus, mutta pikkuhiljaa alkaa jo saalista saamaan. Syöttiä kertyy päivä päivältä enemmän tuonne selkäkarikoille ja se on vaan ajan kysymys, kun se iso ahven saapuu sitä sinne syönnöstämään. Sitä odotellaan ja sitten alkaa juhlat. Kiitos paljon, kun katsoit videon ja muistahan tilata kanava, jos et ole sitä tehnyt. Tilaajia onkin tullut hienosti taas. Kiitoksia vaan kaikille. Ensi viikolla homma jatkuu. Katsotaan, kalastetaanko ahventa vai mitä tehdään.
se selviää vähän myöhemmässä vaiheessa. Vaikka vain.